Piipun mitta. Itsellä on ollut oikeastaan kaikki haulikot ja näitä speedejä edeltävät haulikot on ollut 2/4. Nelosia, ja se on niin kuin toiminnallisiin ampumalajeihin semmoinen aika hyvä kompromissi. Lyhyempi alkaa olemaan sitten jo tosi lyhyhkäinen ja makasiiniputkee on sit hankala tehdä enää niin lyhkäiseksi. Ja vaikka käyttäisi teleskooppia, toki onnistuu, mutta sitten se alkaa rajaamaan juttuja. Lyhkäinen haulikko on aina sähäkämpi ja silloin näppärämpi mennä, jos on kovin ahdasta. Ja sitten se liikkuu nopeammin, jos se on lyhyt. Mutta pidempi on sitten taas vakaampi ampua. Eli kun tänne haulikon päähän tulee massaa, niin se rauhoittaa sitä liikettä. Ja sitä on helpompi ampuessa lukea, jos se haulikko on painavampi ja pidemmällä piipulla. Samoin sillä on sitten helpompi osoittaa sillä pitkäpiipuisella haulikolla. Se piipun mitta on semmoinen kompromissi. Perinteisissä lajeissa haulikkojen piippujen mitat voi olla niin kuin paljon pidempiä, mutta tosiaan niissä on se, niin kuin se kohti osoittaminen ihan vaan niin kuin johonkin yksittäiseen tai mahdollisesti kahteen eri maaliin, niin se on se juttu. Kun sitten taas toiminnallisissa lajeissa niin tämän haulikon kanssa tehdään kaikkea muutakin. Ja niitä ampumapaikkoja ja ammuttavia maaleja voi olla paljon enempi. Mutta pidemmässäkin piipussa on hyvät puolensa, lyhyemmässäkin piipussa on omat hyvät puolensa. Itse olen tykännyt tästä 2/4. Se on tosi hyvä semmoinen niin kuin kompromissi siitä välistä. Ja 2/4 piipussa on myöskin se juttu, että sen alle saa mahtuun 10 paukkuun makasiiniin aika tasan.